Mä oon kyllä hyvä. Kiva, kun sulle maistuu. Arvon saa näin hyvä hernekeitto. Se on hernekeitto. Hernekeitto. Sinä teet hernekeitto. Ihan itse tee hernekeitto. Kyllä niin harvoissa itse tehtyä hernekeitto. Se on kuitenkin hernekeitto. On se. Oot sinä aikamoinen hernekeitto. Sinä oot täällä hyvä ihminen. Sinä oot kokki. Kokkien kokki. Ja sinulle se maistuu. Joo, maistuu. Hernekeitto. Tiedätkö Tauno mitä? No, Sinulle on kiva tehdä ruokaa. kiitos. Juuri tehtyä leipää.